Joo, vähän jännittää. Mä oon lähdössä nyt Tampereen komikkoniin. Seikkailen ja matkustelen yksin. Muutaman kaverin, ketä piti siellä nähdä tai matkustaa, ei päästy syystä taikka X. Mikä vitun syystä taikka X? Mut jännittää aivan perkeleesti. Mulla on vielä vähän kysymysmerkillä, että millä helvetin bussilla sinne liikkuu. Mä oon entinen tamperelainen ja mulla on silti ihan vitun turistiolo mennä sinne. Varsinkin nykyään. Jeesus auta minua. Mutta katsotaan millainen reissu tulee. Mä yritän kuvaa teille mahdollisimman paljon kontenttia sieltä. Tulisi aika ainutlaatuinen tapahtuma, koska mä oon itse ottanut tätä tapahtumaa olisiko jostain 12-vuotiaasta. Mä oon aina unelmoinut pääseväni komikkoniin. Ja nyt näin 30-vuotiaana mä sinne pääsen. Ja onhan se pirun siistiä. Voi jännittääpä niin paljon, että en ihmettele, jos mä oon väärällä raiteilla tällä hetkellä. Tähän tuo aina oman twistin se, että jos sulla on paniikki- ja ahdistushäiriö, niin kroppa reagoi aina, muutenkin kun jännittää ihmisillä, niin reagoi eri tavalla. Niin mä en muista, milloin viimeksi mä oon käynyt kakailla. Se niinku kans tässä jännittää. Mut joo, mä oon aina semmoinen, kun tässä nyt, tiedätkö, tätä junassakin on vaihtoja. Ei kai busseissa sentään, että nykyään vaihtoa. Ei tietenkään. Ois aivan hirveät tilanteet, pahat tilanteet. Eiköhän me perille löydetä. Seuraavaksi junaa. Siinä Riihimäellä vaihto ja sitten on pereille ja niin, komikkoni, messukeskuksiin. Saavuttu itse pääkallo paikalle ja jumalauta nyt mennään. Jännittää aivan mun virusta. Noniin, nyt ollaan saavuttu komikkoniin ja mä nyt vilauta täältä. Porukka on jonkin verran kojuja. On jonkin verran. Oi heti siellä löytyy vaikka mitä kivaa anime-juttua. Voi perkele. Mä en tiedä yhtään kuinka paljon mä täällä tuun kuvaamaan, koska täällä luonnollisesti on paljon kaikkea. Siinä meni itse asiassa yksi tuttu sarjismiehistä on ollut vieraana. Voi perkele. Mä oon ihan liian innoissani tästä. Mikähän jono tässä on? Täällä on kyllä porukkaa oikeasti hirveän paljon. Nyt mä oon nostanut yhden sarjakuvan, Takahiron mikä? Immari. Ja siitä kuvapaikka tähän. Eikö se ole hieno? Täällä on kaikilla jotain mysteeriboksi, missä voi tulla vähän kaiken näköistä jännää kivaa. Mä en tiedä yhtään, että mihin mä menen seuraavaksi. Mikä se oli? Sarjismiesten podcasti mä menen kattoo, kun se on livenä. On muuten hyvä podcast, kannattaa katsoa kaikki, jotka Sariksistakin. Ja muutenkin vastaavasti supersankarijutuista on kiinnostunut. Mut joo, mä oon nyt jollain miakkaosastolla, tossa on jotain animenukkeja. Ja oikeesti jotkut on aika härkäsiä nää kuvat täällä. Täällä on siis semmosia, tiedätkö semmosia tietynlaisia animetyynyjä. Täällä olisi jotkut aivan pärinöissään. Ja sieltä olisi Spider-Man juttuja nyt. Pakko sanoa, että täällä on kyllä paljon kaikkea. Tiedätkö, siis mun on vaikea löytää yksi tietty paikka aina, että mä en iksyksys täällä koko aika. Ja huomaan, että mä kiertelen koko ajan näitä sarjakuvajuttuja. Vähän harkitte, että ottaisiko tuon sarjakuvan vai ei. Koska ne on kumminkin semmosia, mitä mä voin ostaa, tiedätkö, tän ulkopuolellakin. Mä en tiedä, onko se hirveä zoomi vai onko se vaan minä? En tiedä. Se on varmaan vaan minä. Arttia.
Itse asiassa mä poistin tätä ensimmäistä kertaa ikinä jonkun niinkun, jonkun ei sarjakuva, vaan no itse asiassa myös sarjakuva artistin niinku arttia ihan sarjakuvilla ja sitten piirustusta. Ihan törkeä hienoja nää. Pahinta täällä on oikeastaan se, että mä oon täällä 3 päivää, että mä käytä koko mun budjettia jo yhtenä päivänä. Siis täällä löytyy niin paljon kaikkea. Mutta esimerkiksi Pokemon boostereita tekis mieli vähän. Ehkä ostaa tässä jotain herkkuikin. Mut mä yritän parhaani, että mä en ostais semmosia, mitä mä saan sitten niinku tilata netistä vaikka tämän jälkeen tai sillä, you know. Mutta houkutuksia on joka puolella. Ei hemmetti, mä en oikeesti kestä täällä. Kattokaa. So yeah, I like to do everything today, so just to see how it goes. Just aloin itse pelaa Kingdom Hearts 1. Mä oon siis pelannut sen aikaisemmin ja 2 niin kuin melkein kokonaan yhteen tiettyyn haista vittu bossiin jäi. Ja se olisi tarkoitus kans päihittää joskus. Tuon taas nyt anime-tyyny ja mennään niitten ohi luikauksella. Tulee bannippia. Sitten niin kun mä oon sen verran burgeri, että mä kehtaan kysyä ihmiset, että hei anteeksi, saako sua kuvata? Kun joillakin on oikeesti tosi hienoja niinku kossei. Mutta kun ei vaan, jotenkin ei kehtaa, etteikö mennä kysyä. Voisiko kuvata sinua? En ois ihan uskonut, mutta kyllä mut tunnistettiin. Vielä muakin tunnistetaan. Tässä on joku jengi venaako jotain ilmasta ämpäriä tässä. Tässä niinku voi, mikä tää, rullata onnenpyörä. Se on hyvä, kun tää ei tarkennu täällä polkulla. Nyt on monkkos, siinä on Hitmani. Nyt on monkkos. Mutta oikeesti täällä on jotkut nähnyt niin törkeän paljon vaivaa näihin niiden pukuihin. Ne on niin hienoja. Tekis mieli sinänsä, ehkä ensi vuonna tulla kossaamaan, mutta mä oon niin saatanan kova hikoilee, niin pitäis vähän miettiä sen kanssa, että minkälaisen vaatetuksen ottaa. Täällä on jotain Dragon Ball -juttuja, se on mun lempianime. Nyt pakko mennä kattelemaan. Tässä täällä löytyy. No nyt on munkkos. Songs. I also have an answer ready. I would want to be Winston because he's my buddy. He's my best friend. Aww. And he's a giant monkey who's like a scientist. It's very cool. I think I would like to be Winston. Mä en osaa näköjään tarkentaakaan. Mä oon nyt koko tämän päivän täällä vaan niinku pyörinyt ja ihaillut tavaroita ja miettinyt vähän, että repeekö mun lompakko kohta ihan täysin. Mutta on ollut kyllä mielenkiintoista. Vähän alkaa olla jo nälkä ja väsy painaa ja katsotaan mikä tästä seuraavaksi mennään. Eikö te sit kans niinku kuvata tämmöisillä paikoilla, vaikka mäkin on tehnyt näitä videoita ties kuinka pitkää aikaa. Ja täällä voi kuvata vähän silleen vapaasti, koska todennäköisemmin kukaan ei tunnista tai tiedä. Vähän sillä voi rohkeammin kuvata. Mutta se silti vähän jotenkin sen tulee semmonen kiusallinen olo, tiedätkö?
ollaan rohkaistu kysyttyä jengiltä, saako ottaa kuvia, pientä kuvituskuvaa. Siis siinä oli semmonen nuori henkilö, jolla oli semmonen Supernatural Castielin niinku hahmon näköinen, tiedätkö, takki. Sitten mä menen kysyä siltä, että jotain niinku, että are you Castiel tai jotain täällä mun hyvällä henkulla. Eipä ollut. Oi. Like energy to it. So yeah, but I think now I try and kind of keep myself separate. I know, I mean, working in autobio, you know, you can't separate that. But and I am very guilty of when I'm writing a character, I put my own bullshit in there. Like I'm really guilty of that. But I'm trying to be professional and. What I need. Komikkoon ja järjestyksessä kolmannen Sarismiehet-podcastin liven aika. Meillä on täällä tälläkin kertaa hieno kattaus Sarismiehiä. Meillä on nimittäin täällä Tampereen konkurssi Jusa Kyntäjä, Porin Avi Arak, Vesa Vitikainen, moro! Äetsän X-Forcen numero 1, joka myy muuten 5 miljoonaa kappaletta, Mikael Mäkinen. Terve, terve. Sekä Lempäälän Rob Liefeld, Hannu Kesola. Morjesta, morjesta. Ja nyt ihmeessä No niin, nyt mä oon menossa tohon Hotelli Ville, missä mä siis syön. Täällä pitäisi olla tosta. Joo, eka päivä Konissa, tosi hyvillä fiiliksillä ja nyt ehkä vittu. Meinas tippuu koko laitos. Se mitä mä haluan ehkä mainita, että kun mä menin tonne yksi silleen, että mulla ei ollut seuralaisia, koska seuralaisille tuli muuta menoa ja mulla ei ole hirveästi kavereita, jotka niin kun olisi kiinnostunut tämmöistä asioista. Kavereita ylipäätään, mutta ne keitä on, niitä ei ole hirveästi, jotka on tämmöiseen kulttuuriin kiinnostuneet. Niin toi oli aika jännittävä mennä näin paniikkiahdistushäiriöisenä tonne Jokelasta Tampereelle. Sieltä yksin seikkailla jonnekin tuon messukeskukseen. Ylipäätään Koniin, missä on paljon ihmisiä. Mä oon aivan henkisesti ja fyysisesti tästä ekasta päivästä ainakin väsynyt. Ja musta tuntuu, että mä tuun tietää, mitä se konikrapula meinaa ilman sitten vaan niinku alkoholia tai mitä muutakaan päihteitä, koska en ajatellut tällä reissulla päihteitä käyttää. Saatan ehkä, jos kerkeen, niin ostan yhden oluen tonne huoneeseen. Mä en jaksaisi pitää vittu tätä kameraa, tuntuu tätä painaa joku 20 kiloa ainakin. Piti kans nähdä muutamaa Tampereen kaveria täällä. Mut niillä nyt tuli sitten jotain parempaa tekemistä. Aika vitu sellainen niinku kuulostaa tosi surulliselta. Se mitä mä tuolla Konissa huomasin, se on tosi semmonen tiivis yhteistyö. Se on mukavia ihmisiä, keille mä uskallisin puhua. Jos tämän videon näkee ne, keille joillekin mä uskallisin sanoa jotain, niin se vaati multa aika silleen helvetisti. Niin oli mukavaa, kun ihmiset oli mukavia. Mutta olisi kiva kyllä, että jos sais jotain sen henkisiä kavereita, jotka kans tykkää käydä tämmöisissä koneissa. Varsinkin tuo Comics-konissa, koska mä tuun varmaan käymään siellä joka vuosi. Ja kuvaan näitä videoita sieltä. Nyt vittu mä menen tonne saleen ja mun käsi huutaa housen. Hei mä näen muuten ekaa kertaa näitäkin. On ne jänniä. Vittu, onko konit-jutut aina niinku, siis onko konittaminen aina näin rankkaa? Mä oon ainakin fyysisesti aivan paikka. Ja niinku mä muistaakseni tämän vlogin alussa kerran, että mä en muista, että minun on viimeksi vaan käynyt kakalla. Kun jännittää, niin kakkahätä vaan katoo. Sitten kun se jännitys on ohi, niin kyllä se sieltä sitten tulee. En oo puristanut ikinä mitään bussimatkaa mun perselihaksia ja kaikkea muita tommosia niinku ollut niin tiukkana, että en tiedä, ihmettelikö ihmiset, että mikä tuolla on. Kaikki hyvin. Ei oo hirviä kakkaita. Mä en tiedä, miksi mä tän teille kerron. Varsinkin mä uskon, että nämä vlogit saa uusia katsoja jonkin verran. Toivottavasti siellä on tullut uusia katsoja. Toivottavasti ette tykännyt näistä.
Mä lupaan, että seuraavat videot tulee ehkä ole toivottavasti parempia. Mä huomasin, mun jännitti kuvata tuo. Sitten kun mä menin kuvaan niitä standeja, missä oli jotain arttia ne myi. Ja sit kun ne halusi niinku tervehtiä silleen, niin en mä uskaltanut kuvata sua, mä vaan kuvasin anime-piirustuksia, mitä sä oot piirtänyt, ei sua näynyt siellä, kuvaanko mä uudestaan. Ja tiedätkö, mä olin ihan burgerina siellä. Mä oon suhteellisen ujo ja siksi mä oon vähän tämmönen burgeri, mutta... Nyt pitemmittä puhetta. Mä menen tsekkaan mun hotellivillassa ja menen kokeilemaan, että millainen pönttö niillä on istua. Kerron arvosanat vähän myöhemmin. Ei helvetti, mä oon nyt ihan eksyksissä täällä. Tuo on mun kämppä. Voi olla, en mä tiedä. Valvoa sinne paska. Missä? Onko mä oikealla jäljellä? Mä vähän kuumottaa olla täällä jostain syystä. Mä en tiedä miksi tää on kuumottaa. Tehdään nyt tämmönen room touri. Täällä ei saa tupakoida, muistakaa se. Onneksi en ole tupakoinut kohta 10 vuoteen. Tossa on se, missä kaikki taika tapahtuu. Hehehe. Ja tossa on mikro, sun muut. Hieno TV, hergguja, jäägabbi. Hieno merimaisema näkyy tuolta. Ei ollutkaan. Ja sitten täällä on vessa, jonka jo sanoin, että kerron arvosanan, niin oli kyllä tosi kiva. 5/5. Nämä on niitä niin kun juttuja, mitä mä aina nyt kelailen, kun jos tulee uusia katsojia, ne katsoo millainen tää Ransu-tyyppi on, niin tämmönen vessanpönttöarvostelija. Meinasin sanoa leffanpönttö. On siis elokuva-arvostelijoita ja sitten Ransu, joka käy eri hotelleissa kertomassa, millainen vessanpönttö niillä on. Ei olisi hassumpi formattiidea silleen, että jos siellä on jotain hotelleita, jotka haluaa tehdä yhteistyötä, niin minä kokeilen teidän vessanpönttöjä mielellään. Tämä oli hyvä. Toinen kaveri kanssa ilmoitti, että joo, ei hänellä natsaakaan, että hänellä on paha olo. En sitten tiedä, onko kipeä vai darra. Mutta ei voi minkään. Mutta Ransu tekee myös jotain muutakin ekaa kertaa elämässään tällä reissulla. Minä ajattelin polttaa ruokaa ja täältä Tampereelta mä ajattelin kokeilla tämmöistä koko social burger jointti. Mä en oo ikinä voltannut. Tää on niin jännittävää, koska täällä on niin paljon mistä tilata. On tää luksusta, vaikka ja mitä. Tästä näkee ihan kuinka kauan menee. Tää on oikeasti luksusta, että mä näen, koska meillä päin ei voi niin kuin mitä volttia käyttää. Tästä näkee, koska se tulee. 15 minuuttia mä pääsen syömään. Meillä päin kun tilaat, siinä voi kestää 12 minuuttia. Siinä voi kestää 40 minuuttia, joskus jopa tunti. Ja sä et yhtään tiedä sitä. Sä joudut vaan nälkäkiukkusena siellä olemaan siinä niinku ikkunan, ja katot niinku silmät lasittuneena jokaista autoa, joka menee ohitte. Jos naapurit on katsellut silloin ikkunasta, niin ne varmaan pitää meidän kämppää kummitustalona, koska mä oon kun mulla on nälkäkiukku, niin mä oon aika hurja. Mutta rehellisesti mä en tiedä, mitä näistä vlogeista tulee. Mä en tiedä, jaksaako niitä kukaan katsoa, onko siellä uusia vai vanhoja katsojia vai ketään ollenkaan. Mutta tästä on ihan mielenkiintoista varmaan tehdä. Ja ainakin mulle muistoi. Se on mulla näissä vähän niin kuin se tärkeintä. Mutta Comic-Conista nyt eka päivä selätetty. Aika rankkaa se on kieltämättä. Mutta mun on pakko sanoa, jos noita nyt tulee lisää Suomeen, tänne Tampereelle varsinkin, ihan varmasti tuun Comic-Coniin uudestaan. Meillä on siis vielä lauantai ja sunnuntai. Tässä kohtaa en tiedä vielä, kun en ole edittipöydällä, että miten tuun nämä videot julkaisenko mä en sen tänä yhtenä pötkönä vai semmoittena, tiedätkö te niinku jaksoina. Onko tää eka jakso? En tiedä. No tehän näette sen nyt, onko tää video lopussa vai ei. Kello on juuri sen verran, kun TV:ssä tulee ihan vitun legendaarisia Amerikan paita, mutta niin. No kyllähän näitä nyt katsoo tässä sitten. Ai että. Big Mackia naamariin ja sitten katsotaan vähän mitä mä oon ostanut tuolta. Amerikan paista tulee just hyvät kohtaukset.
Alright, look. I got my hand on my dick right now, okay? And I'm trying to have sex with my girlfriend over the phone. Ja sitten sitä koniloottia. Miksi luuttia? Miten toi sanotaan? No niin. Ja nyt sitä koniluuttia. Mä en tiedä miksi te tätä kutsutte, kun esitellään näin mitä on tullut hommattua. Sanotaan nyt vaikka koniluutti, ihan sama. Mutta siinä on Hisoka Hunter x Hunterista itse mestarin piirtämänä mulle. Ja nimmareilla ja omistuskirjoitus ja sydänkin siellä vielä. Tää on tosiaan semmonen hahmo, että oksat pois omenapiirakasta, ei voi muuta sanoa. Sitten pari boosteria. Ostin sittenkin, vaikka sanoin, että en osta, mutta ostin nyt sitten. Ja siinä sitten mun ensimmäinen DC-sarjakuva. Ja Lee Bermejon niinku luonut tämän. Siinä on hänen nimmarinsakin. Ja näin tosiaan hänen niinku sen paneelinkin siellä, kun höpötteli ja kävin ottaa yhteiskuvankin, joka oli kyllä aika skuffet, mutta laitetaan se tohon. Aivan hirveetä. Mut joo, mulla nämä konit tulee olemaan aika sarjakuvapainotteisia yleensä. Tai siis mä olen tämmönen sarjakuva-fani ja varsinkin supersankari-fani, niin ne on mulle sitä juttua. Ja myös anime. Anime tietenkin on lähellä sydäntä. Mut niinku saattaa huomata, olen aika väsynyt. Mä meinasin jo unohtaa, ostihan mä jotain muutakin. Tää on ensimmäistä semmoista jonkun tekemää arttia käytännössä, mitä mä ostan. Tiedätkö, että mä tarkoitan arttia, onhan nääkin arttia, sarjakuvat ja tällä. Otte enempi semmoitteen niinku, no kyllä te ymmärrätte mitä tarkoitan. Elikkä tämmötteeltä kuin Tomatoven. Löysin Instagramista, kuulin, että hän on tuolla, menin kattoo. Ja aivan todella ihania nämä. Tää ei nyt tarkenna yhtään. Oi vittu. Siis nämä on aivan tosi niin söpöjä, mä en kestä. Mutta tää jompikumpi on Anopille ja jompikumpi emännälle. Saavat itse päättää, että kumpi ottaa kumma. Sitten itselleni ottin tommoseen ja tämmöseen. En tiedä mihinkä laitan, mutta otin nyt sitten. Älä kaadu. Joo, semmoitteet niin luutit tällä kertaa. Saadaan mitä huomenna tulee. Huomenna on varmaan vähän lyhyempi päivä itsellä. En ole vielä itse asiassa varma. Mutta tosiaan tästä luutista sen verran, tai tästä, mikä onko tämä, mitä mä... Mutta tosiaan oli kiva ostaa jonkun ihan tämmöstä niin taidetta ja supporttaa kas noita niin kuin artisteja. Erilaisiakin artisteja. On nää sarjakuvat ja nääkin kaikki niin kuin totta kai artisteja. Hemmos enää puhutaan. Mut niinku huomaa, mä olen ollut aika väsynyt mun puheesta. Huomaa, että mä en hirveästi oikein jaksa teillekään enää puhua. Ei millään pahalla. Mutta toivottavasti olette tykännyt videosta. Nähdään huomenna vähän virkeämpänä, koska mä oon nukkunut 5 tuntia ja kello 9 painanut menee ja kello tulee nyt 22.17. Vähän alkaa väsyttää. Mutta jätä tykkäys, jos tykkäsit videosta, kommentoi jos jotain asiaa, ota mun somet haltuun, nähdään seuraavassa videossa ja